Eli Elder Scrolls Online ja Greymoor niminen lisäosa. Tämä on tota noin niin uusin lisäosa. Ja minkä takia mä näytän tämän public test serverin, niin tämä on täällä vielä ilmestynyt. Tämä on beta testissä periaatteessa, täällä on bugeja, niitä korjataan. Niin minkä takia mä näytän tämän on se, että tekijät totesi, että ei ole embargoa. Embargo on se, mikä kieltää meitä toimittajia näyttämästä tosiaan niin kuin mitään sitä pelistä, mikä ei ole sallittua. Ja ne totesi, että no älkää nyt sentään koko juonta spoilatko, mutta voidaan näyttää ensimmäisiä askeleita tässä näin. Ensimmäisenä täytyy tehdä hahmo. Katsotaan joku hassunnäköinen tyyppi tästä. Tää näyttää niinku sillä lailla. Noin. Ja Peki on, tää ESO on todellakin Peki 18 ikäraja, oli aikoinaan julkaistiin 16 Peki-ikärajalla, mutta tämän jälkeen, kun se meni One Tamerien lisäosa tuli, tai toi muuttui tämä rahoitusmuoto enemmän ilmaispelattavaan suuntaan, niin tämä on edelleenkin siis ostettava peli, mutta ei tarvitse maksaa kuukausimaksua, ellei halua. Niin tämä muuttuu sen takia, että tässä voi hyökätä periaatteessa noiden niin kuin vartijoiden kimppuun. Eli Pekin omien määritelmien mukaan oli niin kuin väkivaltaa viattomia vastaan. Ei mitään järkeä siinä on, mutta kuitenkin. Ja me olemme tällä hetkellä, täällä on muita beta-testaajia, ja olemme solituudessa. Siinä on itse asiassa aika komeat näköalat. Katsotaan vielä asetuksista, että täällä tapahtuu asioita. Ja se on nyt tämän näköinen setkamat tällä tyypillä. Pistetään jotain vähän parempaa päälle. Toi näyttäisi kivalta. Noin. Mä otan vähän muokkaan näitä kontrolleja, niin päästään niinku juoksemaan. Noin. Friend, I need your help. Todetaan, tarvitaan apua. There's no time. Take this. Keep it safe. Information. The Ice Reach Coven. At work in the west. Just need more proof. Go! They're coming! Don't trust them. Only Lyris. She's... You there. Yes. What did that fugitive tell you? Who are you? Another spy? What did this lying Easterner say to you? Assisting a fugitive is a crime in Hafengar Hold. Uh-huh. Unless you want to find out how we deal with traitors and spies, tell me what he said to you. Ehkä mä en paljasta mitään. Lucky for you. If he had told you any seditious lies and you decided to keep them from us, you'd have been in real trouble. Don't stick your nose where it doesn't belong. Solitude doesn't take kindly to instigators or strangers. And mark my words, you'd rather not get on the wrong side of the High King's guard. Go on. Just remember, I'll be keeping an eye on you. Okei, sen on tällainen paperit ollut mukana. Mitäs? No, nykyään nettiroolipeleissä näkyy niin kuin kartassa paikat, mihin pitää mennä. Ei ole WoW Classic. Ja tää on tosiaan Skyrimistä osa. Tuttu, jos joku on pelannut sitä. Tää läntinen osa tätä Skyrimin provinssia. Aikaisemmin on ollut täällä pari aluetta. Tosiaan siitä peruspelissä. Mutta tosiaan näillä on omat suurkuninkaat näillä molemmilla paikoilla. Eli eikä ne ole tietenkään hyvissä väleissä. Kuinkas muuten. Kiva viikinki-estetiikka täällä näköjään.
ruukun osia, mitkä on, missä on tuhkaa. Jo, tää ei ole itse asiassa bugi, vaan tää on yksinkertaisesti joku käynyt pelaaja murhaamassa ton tyypin, ja se ei ole vielä niinku systeemi poistanut tuota ruumista. Palatsi on vähän ehkä vaarallisessa paikassa, mutta kuitenkin. Nyt pelaajat säätämässä niiden kamoja, kun tää antaa tosiaan, testiserveri antaa niinku hirveen kasan niinku erilaisia panssarisettejä muun muassa testattavaksi. Miten ne toimii niinku tän uuden lisäosan kanssa. Aika komeeta. Stay back. I'll do it. I stab you. Muut pelaajat samoja questeja suorittaa kuin minä, että voi häiritä jotakin tai sitten ei. I don't know any Brondold. That is what I told the guards, and that is what I'm telling you. I don't want any more trouble. You make me stab you, and it's my word against yours. Dead? Stone's mercy. And I'm next, aren't I? I promise. I don't know anything. I won't make any trouble. I'll disappear. I don't even like it here. You'll never see me again. He did not tell me a lot. Said he was tracking some bad people. Asked me to keep an eye out for any unusual comings and goings. He'd come by now and then with a sweet roll and a few coins for my trouble. He was nice. The last time we spoke, it was about the men with the job postings. A pair of wolves in sheep's clothing. Trying to blend in, but still off around the edges. Same with their horses. Sheared mountain mares. Come from the reach, I wager. Flyers. They were hanging them at the inn around the city. Something about a lucrative opportunity. Joo, me ollaan näitä hyviä tienesti mahdollisuuksia ennenkin. Tässä oli hyvä aloitusseikkailu, mikä oli ilmainen kaikille pelaajille, niin tätä lisäosaa varten. Take Brondel's horse and run before someone less friendly comes to find me. Bron was going to take me back east after he finished here. I want to live where strangers are welcomed with a smile instead of a scowl. I hear Wilhelm is like that. We're stuck between the despot of Markarth and the Scald King of the East. Both sniff around like wolves, waiting for a moment of weakness to strike. Not a day goes by without a threat of war. It is exhausting living this way. They'd be wise to. The only time Reachmen and Nords meet is to kill each other. I always heard they were raiders and barbarians. No interest in honest. Who knows? Maybe they really do need laborers. Can't imagine Reachmen would hire Nords so. A wild land full of wild folk, located south and west of here. It's changed hands between Reachmen and the Nords more times than I can count. But they control the territory now. Seeing Reachmen wandering the streets of solitude. Toisiksi edelleen keisari imperiumissa oli myös niin kuin tää Reachista, että niin kuin. You'd feel the same if you knew the tales of the fall of Markarth. Siellä on paljon noitia. Reachmen do to folks they capture. Better to slice your own throat than let those barbarians take you alive. Okei. Tää lähtee käyntiin. Ihan kivan näköistä kyllä. Aika samannäköinen paikka kuin se oli Skyrimissä. Sitten pitää tuolla toisella puolella järveä käydä. Tai jokea siis.
Luupalase. No. Niin, muuta kuin sitten solituleen. Tulee sekin nähtyä samalla. Hyvän näköistä paikkaa kyllä. Selkeästi näkee, että niin kuin uusimmissa lisäosissa on vaan parempaa ja parempi grafiikkakin. Huolitellumpia nämä ympäristöt ja näin edespäin. Varmaan jossain tehtävässä osana käytetään tuota. Vähän näyttää samalta kuin Skyrimissä. Tyylikäs toi susimotiifi näillä. Joo. Ai niin, tässä saattoi olla, joo, tää oli se paikka, missä saattoi olla niinku telotus menossa, kun sä Skyrimissä tulit paikalle. What do you want? Hold up there, young blood. Are you an individual with a lot of... Tästä saisi niinku päivittäisiä tehtäviä. Nyt huomasin, että mulla ei ole sellainen musiikkia, koska... Yleensä pidän itsenne pois päältä. Ahaa, löytyy. I'm accustomed to stairs. Kuka ääninäyttelijä? For Guckers a long time ago. Move along. I'm waiting for someone. He's what? Damn it. Queen Gerhild will be here at any moment. Look, Her Highness is expecting to talk to me and my contact. I need you to pretend to be that contact or this will go very badly. We can exchange intimate details of our lives later. Right now, just know that the safety of all of Skyrim, maybe even all of Tamriel, depends on how this meeting goes. So follow my lead and be on your best behavior with Her Highness. Lyris Titanborn. Oh. Your reputation is known even here in the West. Is this one of your famed companions? No, but I assure you my partner is one of the Skald King's best. Go introduce yourself, partner. I am Gerhild, Queen of Skyrim. Allow me to welcome you on behalf of our kingdom, our city, and our hold. Who might you be? The letter that preceded your arrival said an attempt was made on the Skald King's life. Joo, se oli se aloitusseikkailu. Päästiin Windhelmin linnaan ja kaikkea muuta. Blackreachiin myös. Se oli aika hyvä aloitusseikkailu. Have you anything that would persuade my husband? Joo, näet näköjään tykkää täällä näin noista niinku ulkopuolisista. To heed the words of the hated Joran, the Skald King. Reachman transgressions will not be enough for Svargrim to accept outside help. He's a prideful man, and the bad blood between him and Joran runs deep. I will speak on your behalf
But you and Lyris will need to bring me proof he cannot ignore. Thank you for alerting me to this situation. I am eager to see what else you uncover. I will do what I can, but be as discreet as possible. If you run afoul of my husband, he won't hesitate to return you to Yoren, and not necessarily in one piece. Eastern and Western Skyrim have been at odds since the kingdom was divided. Kaksi ylikuningasta ei toimi. Throne, however, have created a new level of tension. Forming alliances and raising armies for conquest. Should we not be wary of such a man? Tämä on ihan hyvä pointti. Frankly, yes. He believes Yoren hasn't marched here with an army as yet, because the Western Holds are firmly united against Pact rule. My husband is certain Yoren plots to erode those allegiances. You will not easily earn the High King's trust. You must convince my husband that a threat greater than Yoren exists. Further, this threat must directly imperil the High King. Find proof of this, and I will assist you how I can. Helping to keep our hold safe will also allay his concerns. It's enough for me to believe your intentions are sincere. Learn more about these suspicious activities you mentioned, then bring it to me. If this threat is as dangerous as Yoren claims, prove it, and I will make my husband listen to reason. Smilegrim taitaa hieman olla itsepäinen. You handled that better than I expected. Now what in Mara's name happened to Brondold? Damn. Lucky thing he found you. Brondold was supposed to get the lay of the land before I got here. Without his information, my work for Yoren the Skald King could be over before it begins. No, se löysi tietoja, mutta... Hand it over. Smugglers kuoli sen takia. Business. Nothing unusual there, but Brondold thought it could be connected to the Coven. I'm short a good investigator, and you stepped into the role easily enough. Can I count on you to help me with this? Brondold mentioned some locals we should have a talk with. A snitch named Grega, who likes to gamble in back alleys, and an orc named Mog, who frequents the Lonely Troll Inn. Let's find them and see what they can tell us. Succinctly? No, but I'll try. The Ice Reach Coven recently attacked the Skull King. We learned they're planning something in Western Skyrim as well, so Yoren sent me to warn them. Beyond that, we have the leads Brondold found, and that's about it. I had a run-in with the Coven too. First at their stronghold in the Sea of Ghosts, then in luolasto, mikä julkaistiin tuossa noin niin kuin pari kuukautta sitten. They had plans of an unkind nature regarding the Skald King. I stopped them, then came here to warn Svargrim. While it's true that Svargrim and Yoren don't get along, the Skald King doesn't want something terrible to befall Western Skyrim. That would be bad for the East as well as the West. Besides, Yoren was hoping for an opportunity to improve relations. Näin ja tästä lähtee liikkeelle tämä seikkailu. I'm not the first Nord from the East to receive a chilly reception at the Blue Palace. Doubt I'll be the last. Joo, hyvä pointti. Täällä on ilmeisesti aika paljon. Bardien kiltakin löytyy. Bard's College. Hard to imagine the Skald King spent his youth studying verse in this stodgy old kingdom. Wait, what do I see? Brave soul! Look at you, those resolute shoulders, that glint in your eye that says, I'm ready for action. After searching high and low, I finally found just the person that Skyrim's premier arts college calls out for. How would you like to become a legend? The Bard's College, of course. We who pluck heartstrings and chill the blood. Years ago, our prized antique instruments were borrowed by an overzealous... Kannattaako bardeilta lainata niitä instrumentteja? Ei varmaan. No one knows. The bard responsible left clues to their locations in a song. Nell's Hidden Loves. Just as yours truly solves the first verse, that instrument surfaced at a secret auction.
Are you available for hire to retrieve the instrument? No, naturally, you can't walk into a secret office without the proper attire. Especially not the Sapphire Society. Their events are outre and rare, mind-boggling and taboo fare. No surf sets their affair. Sorry, I can't help you. All these secret societies love disguising themselves. It gives a sense of excitement to their lives of leisure. Fortunately, guards hear all sorts of secrets. Wearing this robe and mask will get you in the door. You also need the right passphrase. The magnets of the Sapphire Society speak a simple phrase to gain entry into their events. A jewel of blue rules the view. Truly underscores how they see themselves, doesn't it? You might want to practice it, just to be sure. Excellent. You scan lines quickly, I see. Still, remember, a jewel of blue rules the view. It's a loot called Petraloop. Actually, it's Petraloot, but try saying that after 5 strong meads. It was the learning loot at the college for generations, played by dozens, hundreds of bards over the years. It means a lot to me. Well, I hate to brag, but I am quite famous. Even if I wore the Sapphire Society disguise, the members would immediately recognize my voice. Such is the heavy burden of artistic success. No. Well, you and I will save it together. A joint effort, brains and brawn. When they pen the song of this adventure, no doubt you will receive a mention. And what a song it will be, a tale of civil war, misguided decisions, and my stalwart bravery. Many years ago, the college had a collection of legendary instruments. Each inspired great passions, strength, love, tragedy. Some said the instruments were too precious and needed protection. Others asked, what use are they if they can't be played? The two sides actually came to blows. Fretboards and inkwells flying every which way. It was one of the college's greatest bards, Nell Farsong, took them. She thought if the instruments went missing, the fighting could end. So she hid them throughout Skyrim. Ended the war, but instrumentit ympäri Skyrimiä. Oh, she died. Very sad. And she never told a soul where to find the instruments. But while reading Nell's hidden loves, I realized it had clues to their locations. If we recover them based on her clues, I'll be a legend. Niinpä tietysti. No siinä on. Joo, ollaan selkeästi salaseuran jäsen. Professori. Aragoniaani musiikkia. Tuolla on sammakoita sisällä. Jaha, täytyy sitten lähteä auttamaan bardeja. Lunta vähän tulee. Ai niin, tietysti kellarissa, koska miksi ei? Oli oikein. Tää on salaseura. If you want to see our next item, you'll have to wait like everyone. The loot? Nice patina. Just a trifle I came across in one of my hunts. It went on the block earlier. Too bad you weren't here then. There was only one buyer. Little bidding war that formed up the crowd. Now I do wish you had been here.
You are skirting the rules. No revealing identities of buyers. Still, if you had arrived on time, you would know that the buyer behaved like an obnoxious ass. We typically frown upon stumbling about. Eli tyyppi, joka on juopunut ja... Okei, okay, täällä on aika moni, jotka juo. Tumpuloi... No toi tumpuloi eniten. If a state comes back on the block, don't you outbid me. When else will I get to try Argonian? I hear they're all flavor and no fat. Ha! Instrument. Oh, that lute. Yes, a mantelpiece for my music room. Has a nice shine to it. I acquired it for a song. A song! I made a joke, see? Ha! Why are you asking me? Disappointed I bought it? Then too bad for you. Buy it? I would never... Oh, wait. You just handed me how much? Well, in that case, of course you can. Take this... Lahjonta toimii myös. Lyris seurailee nyt vaan. No. Niin on kuesti kesken sinne. No toi näyttää. Yes. Perhaps you seek this one's mistress. She is busy. Not to be Lipsynkee joku. No, tää on testiserveri. What is this scrap you give Mazalkir? Well, this is her handwriting. This one thinks she has been drinking again. Selling things she just bought. Of course, Mazalkir does not steal, even if she deserves it. Vaikka se ansaitsee. Se on se. Se osoittaa tähän näin. Joo, tää on bugi. Ja se korjaantuu luultavasti, kun hypätään ulos hetkessä pelistä ja tullaan takaisin. No niin, siinä se on. Kuka oli taas oikeassa? Eli se ei siirtänyt mua oikeaan instanssiin. Tää järjestelmä. Ah, Petroloop returns home. You know, I wooed my first love with this very loot. And my third as well. Okay. Thus begins the restoration of the college's famed collection to its former greatness. The history books will remember you for this. I assembled the museum for just this moment, but I think you deserve the honor of placing Petroloop on its podium. Oh. Ah, wonderful! I left a copy of Nell's Hidden Loves on the table there. Have a look. Okay, tää on tämmönen kunnon arvotus. Wonderful. Look at the proud Petroloop in its proper place once more. And yes, indeed. Let the clues within Nell's hidden loves guide them. Näissä kaikissa lisäosissa uusimmissa on ollut tämmöisiä, että sun pitää etsiä jotain niin kuin koko alueelta. These are instruments we're pursuing after all. Tässä pitäisi olla muitakin etsittävää niin kuin artefakteja. They say the first one is always the hardest. Everything should be much easier from here. Of course it will be. We will use the instruments too. They should be revered, yes, but used for special occasions. But first, more instruments. You'll have expenses.
Let me weigh you down with some gold before, as you fill the museum with the clues in Nils' hidden loves and the return of Petrolu. Pardeja tulee tänne näis. Certainly. It will likely open a new dialogue about our legendary instruments, should they return in good order. You... Ah, yes. Uskiista Pardien välillä, miten niitä instrumentteja pitäisi käyttää. Master Bards. The headmaestro manages the college as a whole. Currently, that is Catrell Georik. Ilmeisesti kuulen jotain. Niin se on tällaista musiikkia. Sammakko musiikkia. Joo. Eli tässä tosiaan questeja tehdään ja... Antiquarian Circle. Okei, täällä nyt ei ääni toimi tässä näin. Tää on vielä beta-testissä, niin sanotusti. Eli tää on nyt se tota noin paikka, mistä voi niin kuin... Eli niin kuin tulee olemaan tämmöisiä artefaktimetsästyksiä ympäri Tamrielia. Ja niissä on niin kuin jonkinlainen historia aina niissä artefakteissa. Antiquarian sai. Okei. Okay. Gabriele Benel, tuttu henkilö vielä. Joo. Ah, you must be the Antiquarian Circle's most recent addition, eh? Greetings. Sorry. Tää on aina joka paikassa kanssa. I'll tell you up down here, you know, eventually. But I digress. Verita wants me to teach you to use the antiquarian's eye, yes? Wow, tutki Käpinen pallista. That's uncharacteristically gracious of her. Huh. Well, anyway, let's get started. It all begins with concentration. The eye wants to show you what you seek. So, clear your thoughts, and conjure up a picture of the relic in your mind. The exciting part. Gaze into the eye and focus on the facets in the glass. Take a breath. And try to unify the symbols into a single pattern. Eventually, you'll stop looking at the lens and start looking through it. Why don't we just give it a try? Don't fret. I mean, sure. Niin pitäisi etsiä. Pullo. No, täytyy sitä silmää käyttää sitten. En oikein se anna sitä käyttää. Se on ulkona pitää etsiä.
Ei kyllä se sisällä on näiden merkintöjen mukaan. Don't fret. I mean, sure, it's not as if we're learning. Mitenköhän tää oikeesti toimii? Bottle of Drawing. Voi tietysti puukaatakin tää. Se välttämättä ei toimi, niin tää on kuitenkin vielä. Nope. Se on varmaan saattoi pukata samalla tavalla kuin se. Se bardi aikaisemmin. Se niinku töksähtelee tää. Ei oo hirveen sulavaa tää pelaaminen vielä. Sen pitäisi niinku siirtää mut semmoiseen versioon tästä maailmasta, missä oikeat asiat on, mutta kun tässä on muitakin pelaajia lähellä, niin se ei välttämättä toimi ihan sillä tavalla. Mutta tämän takia beta-testausta tehdään, niin täytyy vaan kaikki bugit löytää. Mä pohjoista Elsevieria lisäosaa niin testasin, löysin joku 340 bugia. Se ainakin questi on se, että... You must be the Antiquarian Circle's most... Wow, really? That's the exciting part. Gaze into the... Joo, nyt ei toimi yksinkertaisesti. Ei toimi, mutta niin... Ei voi mitään. Palataan myöhemmin paikalle, kun toimii. Mä voisin nyt itse asiassa ottaa ratsun ja käydä vähän katselemassa tätä. Kummitushevonen. Niin voisin vähän käydä katselemassa tätä ympäristöä. Tuttuu paikkaa Skyrimistä, mutta Skyrim tapahtuu niin kuin tyyliin selkeästi yli tuhat vuotta myöhemmin tässä maailmassa. Muistan, tässä paikassa oli ihan hauskoja noita hauska salamurhatehtävä ainakin yksi. Skyrimissä, että... Voisin nyt tuolla käydä niin kuin ratsastamassa.
No aika komeen näköistä. Ihan kaikkien muista, niin kuin, että mitä tällä alueella oli. Haa. Kilkerian temple. Tuolla on ehkä joskus käyty. Aika komeen näköistä kyllä. Aha, karhu! Olisi ehkä kannattanut pistää tälle jotain taitoja. Lähin pelaamaan. Maksimilevelinen, mutta ei oo mitään taitoja pistetty tai näin edespäin. Dragonbridge, täällä ollaan. Täällä on oikeastaan, se on kuollut karhu. Dragonbridge taisi olla mun muistaakseni, se oli ehkä enemmän niin kuin joen toisella rannalla, niin... No se on Dragonbridge, se on lohikäärmeen näköinen silta. Karhuja on hyvin kyllä. Ja muistaisin, että se olisi ollut tällä rannalla se kylä. Voi ihan hyvin olla, niin... Tosiaan, raunioita tosi paljon ja... Tänne pitäisi tulla tämmösiä Harrowstorm-nimisiä paikkoja, missä voi mätellä isoja vastustajia vastaan, vampyreitä ja muuta. Mukavaa ilmeisesti. Joka alueella on kuitenkin ollut tämmösiä pomovastustajia, mitä voi käydä niistämässä. Mut että näyttää ihan kivalta kyllä toistaiseksi tää alku, että kunhan pampukit saadaan korjattua. Ei tässä niinku sen kummallisempaa, mutta kun jatketaan harjoituksia.